Raut on tämmöinen yhteiskunnallis-taloudellinen teoria, joka pohjautuu henkisyyteen ja taloudelliseen demokratiaan. Ja sitten seuraava. Kiitos. Joo, mä oon Toni Tuusulasta ja mä oon nyt itse seurannut tätä tapahtumista maailman kolkissa, New Yorkissa ja sitä ennen aika paljon myös tässä Pohjois-Afrikassa ja muutenkin. Ja missä suuri osa ihmisistä asuu maalla, pitää huolta omista asioistaan ja ei ehdi kautta ei voikaan mennä mihinkään hankkimaan tietoa mistään. Ja sit me ollaan palkattu tommonen tietty lauma ihmisiä tonne saamaan kauheasti tietoa kaikista asioista. Ja ne on nyt sitten saanut siellä tietoa, no ei nyt ihan 100 vuotta, mutta sitä tiedonsaantia on niille sinne organisoitu ja sitten sinne on mennyt organisoimaan vähän enemmänkin ihmisiä ja sitten tätä organisoimista ja sitten sinne on mennyt vähän jotain rahaakin jossain välissä ja näin poispäin, tiedätte mitä tapahtuu. Niin mä haluaisin oikeastaan sanoa, että tämä systeemi, mikä on tämä edustuksellinen kansandemokratia, ei ole sinänsä ihan huono systeemi, mutta tästä tämänhetkisestä puoluepolitiikka pohjautuvasta systeemistä on niin kuin yksinkertaisesti ehkä aika ajanut jo ohi. Et nykyään ihmisillä on ihan oikeasti mahdollisuus tietää niistä asioista jopa paremmin kuin kansanedustajilla, koska kansanedustajat vaikka ihan selkeästi tiettyjen kansanedustajien kommenteista voi päätellä, että he luulevat olevansa parhaita